loistava tää saakeli tehokas isku. Au, ai. Tää on piru hyvä tää. Noin, kuole jo. Noni. Tää on helvetin. Miks mä ennen älynny, että toi saakelin veitten niinku toi ladat, tai siis toi tehokkaampi isku täyteen niinku ladattuna tekee noin perkeleesti vahinko. Hetkona, mitäs siinä? Siinä täytyy joku avain hommata. Pääsikö tosta mihinkään? Ei, oliks tossa yksi ovi mihin mä en mennyt? Ei ollu. Vitsi, nää äänet on sekoja. Haa. Ton pystyy avaan siis tällä. Tän. Ding. Sitten vaihdetaan veitteen taas, koska täällä tuskin on semmosia helvetin mörköjä, niin mä taidan mieluusti pitää tän veitse. Ai, ai. Mä kuulen sen muija huudon, ilmeisesti se äijä poraa sitä siellä sillä saakelin jutskalla. Hieno nahkan narina tässä. Täytyy käydä pelastaa se. Tuleeko se täältä? Mistä? Jostain saatana. Tosta. Ei. Mä oon se jätkä fiilistelee oikein sen saakelin poransa kanssa. Okei, siinä. Tää tallentaa tää peliin meistä, koska tää töksähtää. Ah. Saakeli oma hyvänen ilme tollu. Vitun ärsyttävä tyyppi. Tekis mieli tappaa se. Mä varmaan pääsenkin tappaan se. Okei. Pääsinkö mä tosta mitenkään? Ylittää nopeasti ja nopeampaa, Aleks, saat liian hidas. Työnnä se vitun juttu menee siitä, noin. No niin, riittää. Sitten täytyy toi ottaa. Väännetään ovi auki. Antaa tulla vaan vittu. Tiedätkö mitä? Juu, uga buga. Pistooli vai veitsi? Ho. Mitä taidaan kokeilla veistä näin alkuun? Wow. Ah, ette sä pärjää laisinkaan. Noni, onks kiva, hä? Noi, vähän siitä. Noi. Oho! Kurkku auki, jes! Saaks mä ton sun siisti vehkees? En, harmi. Okei, älä nyt kaadu peli, jooko. Hienoa. Mennään takaisin, mä haluan tietää, onko täällä huikua. Kannatti mennä takaisin. Täältähän löytyy vaikka mitä siistiä. Katso taas, saaks mä ton sahan tältä jätkältä? Hitto, en. Se olisi varmaan aika mieletön ase. Hei, onks tossa jotain? Ei, tutkitaan nyt vielä kuitenkin. Kaikki paikat. Ei, oliks tossa joku avain? 301 huoneen avain. Missä on huone 301?
301 on tuolla. Okei, mennään sinne sitten seuraavaksi ilmeisesti. Pääsääks hetkona? Every child born of the flesh bears the filth of the flesh that created it. Bla bla bla. Tosta ei pääse mihinkään. Onks tosi jotain muuta? Ei, joo. Terve, ei kiinnosta. Okei. Kannatti mennä takaisin tosiaan. Morjes. Mennäs kuule muija tähän suuntaan. Toivottavasti sä pärjäät nyt sitten. Koska mä joudun ilmeisesti kiertää jotain toista kautta sinne sun tykö. Enpäs joudukaan. Ha, hieno homma. Nopeammin. Vielä kerran Elle. Noin. Katso taas karttaa. Mä saan sen 301, eli se on ihan tossa lähellä, kulman takana. Ai vittu! Sun vuorosta tulee... Ai saatana sen aseskanssia takana riehu. Sun vuorosta tulee ihan kohta. Ai. Vittu! Syvytsä! Mitä sä mut on? Siis, mulla oli ihan mielettömästi kestoa. Miten se mut tolleen muka tappo? Mä otan kans pistoolin säkili. Ei juman kautta. Mun täytyy se pistoolia ja ensin hoitaa pelistä. Okei, eli nyt täytyy kyllä... Onks mulla kaikki kamat vai täytyyks mun mennä takaisin sinne? Ei, eli täytyy ottaa toi ja täytyy ottaa toi. Sitten käydä täältä hakeen se avain. Eikö siinä ollut kaikki? Jep. Ja sit vaan mennään pois. Katsotaas nyt oikein. Käytetään yksi tommonen. Mulla on kuitenkin niin paljon. No seerumiakin yksi ja kuusi noita ensiapupaketteja. Kyllä tää nyt... mä luulen, että kyllä se tolla pistoolin... Eikö veittelä menee? Mä oon kaksi ensimmäistä ainakin. Että mä haluan pistoolin ammuksia vielä tulleena. Toikin... Mä luin kommenteista, että ainoastaan vikassa bossissa on niin kuin hyödyllistä käyttää aseita, ja niin siihen on aseet kaikkein hyödyllisempi. Mä ajattelin, että jos mä säästän noita ammuksia sen verran, että niin kun, mulla olisi sit vähän helpompaa siinä viimeisessä pomotappelussa. Jos mulla ei ole mitään hajuakaan, mikä se on. Let's go! Let's go. Otas ase kuitenkin ensin. Jos sais ne tollai... Ai saatana. You want a piece of me? Jumalauta. Mä pysyn piilossa täällä näin. Ai vittu! Au! Vittu! Okei. Okay. Vedetäs yksi tommonen. Ei! Et sä sitä ammu, saakelin persereikä. Noniin. Se vaatii yhden healthipaketin, mutta kyllä se siitä. Katsotaan, mä voisin sittenkin ottaa ton pistoolin, jos tuolla tulee enemmän näitä niinku asetyyppejä. Katsotaan, avain menee tähän huoneeseen. Tutkitaan kaikki paikat tosiaan kuin paperi. I'm happy to report today I successfully converted 7 subjects to serve the will of our divine lord. If God is willing, please take this sign as my command and blah blah blah. Siellä on joku. Mikäs tossa? Blah blah blah. Joo, morjes. Mikäs toi on? Hoi! Kaikki aseet takaisin. Loistava. Näyttäis siltä, että mulla ei oikeesti oo sitä. Mulla ei oikeesti ole sitä... kivääriä.